Oikein mukavaa tiistai-huomenta ja tervetuloa Huomenta Suomi-ohjelman pariin. Tuttuun tapaan näissä tunnelmissa mennään aina tuonne kello 12 saakka. Oikein hyvää huomenta Pekka ja Teresa. Säkö just haukottelit? Niin. Väsyttääkö? Joo. Mun mielestä sua ei kyllä, koska sitä ainakaan Pekasta ei koskaan huomaa sitä väsymystä. Ei. Se ei ole koskaan virkeä, jompikumpi. Niin. Ehkä tää on se totuttu normi, se voi olla näinkin. Niin. No hei, nyt kun puhutaan tämmöisestä normista sään osalta, niin mitä se tällä hetkellä tarkoittaa, kun onko terminen kevät tässä jo käsillä? No, minusta se on alkanut jo tuossa etelässä ja lännessä pitkälti. Ja se näkyy siinä, että lumet on alkanut sulamaan. Lounaassa on lumettomia alueita. Just kattelin tuossa BirdLife-sivuja, niin siellä on ensimmäiset kiurut ja töyhtöhyypät tullut tuonne Lounais-Suomeen. Tuossa tulee vielä lämpöaaltoa loppuviikosta. Niin aika isolla todennäköisyydellä voin sanoa, että se terminen kevät on varmaan alkanut jo tuolla Lounaassa. Tosin sehän ilmoitetaan sitten vähän ennen juhannusta, että milloin se on alkanut. Ai vasta vähän ennen Nyt on kuitenkin mikä maaliskuun 3. päivä tällä hetkellä menossa. Okei, no jos me katsellaan tähän alkuun, jotta herätellään kotikatsojia myös siellä kotisohvilla, niin jotain kivoja sääkuvia. Joo, tässä on tämmöinen, mistä tulee aamiainen minulle mieleen. Heti tulee nälkä, kun katson tätä. Mistä sulle nälkä tästä? No eikö tämä näytä kananmunalta? Silleen niin kuin ärän silmä. No, kananmuna ja tuohon vähän croissantti rinnalle. Joo. Se kyllä. Pekonia, joo. Voi että croissantti. Ja cappuccino. Ja cappuccino, kyllä Nälkä. vaan. No. Joo, kyllä vaan. No, tämä on siis aurinko ja siellä on täyskuu. Niin, Porissa ainakin oli. Ja tuolla se pilkistää sitten tälleen vähän niin kuin normikatsannossa. Mutta ei toi enää tuolla lännessä näy. Siellä on alkanut lumisade länsirannikolla aika heikkona. Että nuo kunnan pyryt menee pohjoiseen ja itään. Ja sinne on tulossa tuosta semmoinen 10 senttiä aika laajalti lunta. Oho, tämähän on jännä. Joo, tämä vähän liittyy erikoinen. siihen, että sinne alkoi tulla yläpilveä. Siinä on kunnon haloilmiö. Ja yleensähän aina, kun sieltä tulee kunnon sadealue, niin siihen tulee ensin tuo yläpilvi ja sitten voi nähdä näitä hauskoja haloilmiöitä. Ja sumut vaihtuu tänään tosiaan sateisiin lännestä alkaa. Jälkipuolella on sitten taas sumusta. Eli siellä menee Länsi-Suomi jälleen plussalle. Tässä tulee jaettua Suomi aika vahvasti kahtia. Niin, että Itä-Suomi, niin siellä vielä lumipeite vähän kasvaa ja lännessä vaan hupenee ja hupenee. Helsinki on siinä vähän sohjo kautta. Mutta lumet saa kyllä tällä hetkellä kovaa vauhtia kyllä mennä menojaan, tuntuu. Et meillä on nimittäin ollut tammikuun alusta asti isokokoinen lumiukko meidän etupihalla, mutta siitä on enää semmoinen 30 senttiä jäljellä. Ja tähän ei ole tapahtunut mitään niin sanottua ilkivaltaa, vaan se on vaan ihan tämä terminen kevät tehnyt nyt tuhojaan. Joo. Kyllä vaan. Sitten me voitaisiin seuraavaksi näiden sääkuvien perään katsella, minkälaisia aiheita meillä on luvassa tähän aamuun. Ja ihan tähän ensimmäiseen osioon me puhutaan muun muassa heti tuossa 7.15 siitä, että kuinka tästä velkapuheesta päästäisiin nyt kasvun tielle ja ennen kaikkea saataisiin tällaista kasvuvoimaa nyt muun muassa myös tekoälyn avulla. EK:n toimitusjohtaja Jyri Häkämies saapuu meille vieraaksi tästä aiheesta. Ja 9.15 Tommi Korpela ja Aleksi Salmenperä. Ensi iltaan tulee tämän viikon perjantaina elokuva nimeltä Isänpäivä. Se on hyvin koskettava elokuva ja siinä on paljon muita isoja teemoja kuin vain isyys. Nimi on ehkä vähän hämmentävä, voin tässä vaiheessa sen verran paljastaa. Ja sitten myöhemmässä aamussa, miten teillä muuten kysäsen tästä, että onko kyläilykulttuuri katoamassa? Käyttekö te paljon vielä kyläilemässä tuttavien luona? No ei. Ei. Sitä paitsi ihan eri rytmi vielä. Että siinä vaiheessa, kun ne halusi, niin kuin, että no niin, tullaan sinne, sitten on ihan... Ai jaa. Joo. Kyllä mä niin pyrin käymään hyvin paljon ja nimenomaan myös saadaan loppuaamussa vielä vinkkejä siihen, että miten tehdään nopea pikasiivous siltä varalta, että tulee yllätysvieraita. Ahaa, että se on maton alle ja kaappiin kaikki heitetään. No mä en tiedä, se voi olla, että siinä on jotain tällaista, koska se pitäisi tämmöiseen suht tiiviiseen aikaan saada tehtyä 10 minuuttia tai jotain. Mutta on se kyläilykulttuuri silleen varmaan vähentymässä, että helpompi nähdä, että nähdään kaupungilla tai nähdään jossakin muussa paikassa. Että sitten se, että kutsutaan kotiin illalliselle tai kahville. Lounasjutut olisi hyvin. Lounas on monesti sitten just se. Ne on jossain töissä ne kaverit. Niin ja kyllähän niitä kohtaamisia tämmöisessä digiajassa nyt kaivataan varmasti jokainen, mutta myös
aamu-uutisia ja säätietoja kaivataan, joten niitä seuraavaksi. Olkaa hyvä. Hyvää huomenta uutisista. Israelin armeija kertoo aloittaneensa myöhään eilen uuden iskujen aallon Iranin pääkaupunkiin Teheraniin. Teheranissa on kuultu varhain aamulla räjähdyksiä. Israelin asevoimat sanoo iskeneensä Iranin valtiollisen televisioyhtiön rakennukseen Teheranissa ja tuhonneensa sen. Israelin mukaan Iranin vallankumouskaartin joukot johtavat TV:n toimintaa. TV-yhtiön mukaan sen tiloissa tapahtuneista räjähdyksistä ei aiheudu häiriötä sen toiminnalle. Israelin asevoimat jatkaa iskujaan Libanonin pääkaupungissa Beirutissa. Sen mukaan iskut kohdistuvat äärijärjestö Hizbollahin komentokeskuksiin ja asevarastoihin. Hizbollahia lähellä oleva televisiokanava sanoo, että Israelin isku osui sen rakennukseen Beirutin eteläosassa.